Missä täällä nyt on se kahvipaikka? Mene eteenpäin. Tästä me tultiin tässä pitkästi sitä. Tää on se niittysauna, jossa löyt pääs viimeksi. Eikö sä sitä enää muista? Joo, katsotaan nyt kun päästään sinne missä on, että siellä. Elä nyt hermostu. Siinä vessa. Onko tarvetta? Ei mun ole tarvetta käydä. Kyllä mä sen osaan käydä itse pienään käydä. Tässä tulee se niittysauna. Viime kerralla kun tästä mentiin viime vuonna, niin tässä oli kosteat. Nämä pitkospuut. Mä muistan sen kyllä, vesi lentää nokalle monta kertaa. Ja todella liukkaat. Nämä on muuten tehty uudet. Ne on ihan uuden karhe. Tuossa ei kannata. Ja tuota vessaa kanssa. Ei varmaan. Sitäkään. Tässä on mukava sauna. Tyräjoki. Ei ole paljon virtausta. Kahvia tulee. Tähän se kahvi sitten. Tähän se kahvi. Täällä. Tervetuloa Kantoniemen niittysaunalle. Käytäis katsomassa mitä siellä. Kovin on matala. Koskenkorvapullo on. Tyhjä, on siinä vähän. Mitä? Koskenkorva. Pikkusen. On niin vähän, että. Mm. On niin matala tää sauna.
Täällä on vieraskirjakin. Täällä voi istua. Käy varmaan mahtavat löydyt. Mahtavat löydyt savusaunassa. Onko sinun savusauna? Savusauna, kato sinun. Siis voitatko saunaa? En mä tiedä, tuo, onko tää nyt enää on, mutta ollut joskus tossa. Kiuas tossa joskus ollut. Ajaa, on täällä. Sitten sieltä laitan.